Kuinka pitkällä? Lähdetään seinässä kiinni. Joo, mä lähdin muualle. Ruukia bulilta. Yksi soliseen saitilta. Tuolla mekaanikka oli ovella. Mikä se on se sähköhuone siellä yksi? Luu A-ovi, sama paikka missä tapoit. Onks se nyt tänne? Oot sä vielä katolla? Jäi sit aavelta. Jääkäri on alalla. Nyt on katolla. Tulee keltaisi. Tää on mun rone. Garage ovella yksi En mä pingi. pysty tappaa tää jääkäriä. En mä vaan Toinen pysty garage tappaa ovella. tää jääkäriä. Meni garage. Joo. Se on Meni garage luulla. Jääkäri jäi. Joo, garage jäi. Oh. Tuo Ei, jääkäri se- momentus. Pelaaks meiltä autotallia Pinget nyt vai kukaan? Mä pelaa. Mä heitin sen viinaa. S jäi alalta. Ahaa. Hieno game. Alalta jäi pink. Jakkali jäi alalta. Herran jumala toi jäi. Arkaisin Arkaisin. pöydän päällä, droppas pois siitä arkaisin pöydän päältä, haastaa sitä arkaisin oveesta armorin puolelta. Jää. Iisti portaat on tyhjä. VH Orlu. Joo. VH. Vigil jäi. Haloo tuolta nyt vaan. Kustomi. Sami. Yksi meillä on V Kyllä oikeesti. Ampuu alametallista noit Gridlockin juttuja se Asami. Mä saitella. Workshopissa No, oli. Hei, salkku, Gridlocki, älä nyt älä. Mene salkun kanssa Pistetään Frostia. Joo. Mä tuun planttaa se defaultti. Joo. Nyt holdatkaa Ruukia ei saada. Mä näen ysäri, että just. Frosti Yksi workshop. ovella oli ei. Joo, Frosti on workshopi diippi. Hei, toppimetalli, ysäri. Eikä? Postia. Tässä on ihan vitu klassiset kammaa. Rattojen hailla. Niillä. Ei täällä ole Hetken ennen kattomassa. Oh, jäi. Mikä on vissiin jellovi, eiks oo? Eikö kuulu? Joo, se on pianos. Defaultin alla. Kafe ovi. Hatsia on. Jolla Juho piikka. Jäi. Okei, no piikka vaan. Elää Juho piikka. Mä en tiedä yhtään mistä tää Thatcheri on. Monttu on tässä myynnissä. Oh, garage jäi. Nyt menee toinen reifi kiinni. Kerkeet vielä tulee. Nyt meni kiinni. Voi olla, että tuolla on tai vippi jossain. Tipis jäi yksi, täällä on toinen vielä. Jäi. Joo. Teatterikäytävä tyhjä, Ysäri on tyhjä, Longi tyhjä, niillä on Banshee tuossa keskellä. Asami jäi Pilliset puulle. jäi. Toinen, pinkki baari, levittelee Longi. Pinkki baari. Olipa selppä rooli. Tarkoitus. Nomadi jäi. Puukahin palkan. Siellä on piliksellä sisällä jäi. Räppä. Huukahin. Iso ikkuna ja huukahin. Ei vittu. Nice. Näin tekee. Mä tiedän, mutta toi Keittiö jäi. Attikin vähän pelottaa. Vaitis oli jo. White jäi Gridlock. Tornissa oli. Attikin vittu. Ota kidin Loppuaika. haltuun. Varatkaa plantin loppuaika. Trofi ovi. Läpi. Ne Toinen. sai mut herran jestas nää vittu pudottaa. Attikin ovi plänttää ehkä siihen sun oikein. 10 ping. Ohoho, vitu paskat! Huhhuh. Mua träkätään, Jakali träkkää mua. Eikä mitään. Niillä on Jakali todennäköisesti Stakeikkuna jäi. Tippu lisää. Ne on kaksi. Tosi karpoa, tosi karpoa. Ace jäi. Eiköhän tossa läpi. Mä ammun heti istuu niillä, kun tulee tähän sikaariin läpi. Joo. Ja mä sanon sille ehti nyyhät, jos tarvii. Oli spiana sit toinen. Vittu, tuli Nyt tuli roundi. Jos mitä vihu tekee? Tätä se tekee. Yksi kerrallaan tulee jo. Tossa oli 3. Spottaa niitä jotain tässä oloissa. Rami jäi kätiikkunalta. on kyllä Twitch. Vittu se ovi.
Vittu. Perässä Oliko mä meillä vihataan sen pelaamista. Ai. Sisällä. Fast bit. Mä luun aatos vaan. Hittasin jos likasimman headshotin ikiin. Se roten lähellä, jossa ei nyt näe vielä, mutta kuuluu. Joo. Jäi siitä rotelta. Mä oonessa. Istu mun kurvalle ja silitä mun kanssa. No, tarska missään, tarska pysypä paikallas. Se rota. Nobody jää. Meidän kanssa. Lolassi. Ei mene paikallaan, laalla. Huhhuh. Bukkiko oli ylhäältä. Ei kuvelsi. Mä kattoo meinin portaita. Nomadi osuuttui lääkäri. Minuutti jälleen. Ei vittu. Lol. Saattaa tulla... Ai! Et sillä! Sanokaa, että saattaa tulla musti. Mulla toimi voippi. Joo, tulee. Sanokaa voippi tulee omalla. Mulla ei toimi voippi. Ei minullakaan. Voi perkele. Meini portais yks. Mustat jäi. Meini viimeinen. Älä piikka. Elä vittu. No pakko piikata vähän. Vittu sä oot kyllä niin. Okei. Juu. Toi kävi ihan vitusti järkeä. Motohätsi tortsa. Sinisistä portaat. Oilvitti puskee kovaa. Olpetti jäi. Nois. Sinisistä portaissa on. Motohätsi tortsa. Aukas. Sinisportaat jäi. Hätsiltä jäi yks. Vittu nää tippuu. Tuo on hyvä. Täällä on vähän se ovelo. Mukki jäi sit. No 2. Piippa. No 2. Toinen on vitun osuutti. Toinen jäi. Verhosista oli jo käytävällä. Bravo. Joo. Viimeinen oli verhossa käytävällä. Mitä vittu se pöllö? Siinä on kuumiina juho siinä ovella kanssa. Joo. Tuo varsinkin, että se saa sut ostaa. Nais. Ounosen. Vittu tätä hyyty. Tulee vitospingin luot. Jäi. Hyvä. Se ampuu lonkalta päähän. Jäi mulla defu pingil. Toinen vielä. Jäi. Mä näyttää lopereissa sitä. Zombia kuuluu. On operationaalinen näissä lähellä. Mulla on tää käytävä tästä kiinni. Me vittu jaksa, että se jätkä ampuu mut lonkalt vittu ekal kudil taas päähän. Me en vittu jaksa. Ei se kuoli. Minkähän vitun käden semmoista taas näkyy? Redistä löytys. Näytti Sledgeltä. 2. Otti kameran pois. Tää Heri ja joku. Otin ronnain pois sit, mutta eestä. Jos siinä on vielä lisää. Ei, joo vikaa Vika. vielä. Täällä ei oo. Mä käyn vetää tän kiinni. Jello viikkunalta jäi yks. Älkää menkö swing. Vessaikkunalla saattaa olla toinen. Se on Jello hyi saatana. räppelissä vessan ikkuna. Tuli takaa. Tuo oli Nice, bug. Vakuner. Hullu se jäi tää helvet. Kattokahan vikaa kämii listas. Joo. Yksi on ylhäällä vieläkin. Se teki lossit se käydään yläpuolella. Se holdaa niitä losseja just. Jäi. Last one is Echo. Sound call ylhäällä. Yellow. Isin yellow. Plant. Ylällä. Suoraan sun pään päällä oikein yläkulma. Oikein yläkulma. Häh? Ei korona. Plant. Siinä käytävällä oli toinen eka runa. Nice. Hatchista pääsee. Hatch auki. Yellow. Jellovista kyllä läpi. Vibes now. Ei näe enää.
Näytti. Aika vitun lähellä meni. Näkyy vaan, kun sä tulit sinne saatille, näkyy sulla oikeassa yläkulmassa se... Tai ekan drone kotaan sitä huulossa sinne. Jos me nyt tapais tänne spawnille, niin tuo oikeet mun paskit pelaa vittu. Ei Wiles on vittu se kamerassa. Ei näkyy. Jahu. Oliko pöydän päällä? Pilarit. Nomadi jäi. Ei vittu. Ammuin pottumorpairit ja bullin takana yksi. Kemppi. Eissi jäi. Ei ollutkaan Eissi, oli joku muu. Ei jumalauta, millä ajoituksia. Ikkunat käy vielä yks. Oho, mitä mä rikoin? Eissi tulee alapuolelta. Joo, se meni vissiin Raptoriin Otetaan BT sisään. vieläkin toisella ovella. Joo, alajellovi. Joo, mulla on piipparit. Meni sarkki. Lol. Mikä Joo, sarkki? alajellovi Tulee jäi. gamesi. Dronettelee Skyline. Monttu jäi. Monttu takaa jäi. Näin. Ai vittu iso. Kokkailissa. Me on vaitas. Ovessa. Se on jossain täällä. Ei tarkkaan tästä. Nice. Vittu mikä trade. Yksi oli alapuolella. Siinä lopussa. No, Essi jäi vittu. Elektrikin ikkunalta jäi. Jäi. No raakit mun ovella. Takakset! Onks toi aito nimi vai onks toi? Katsotaan. Se on siitä, joo, jäi. Alamainen. Onko? Lasko uudestaan takia po. Ovella vai Joo, jäi. Arten puolella? No ehkä toi oma händillä tuon vihuutulla pihalla. Apu osuu palokunnan mäellä, se kävelee maks 10. Oho, maks 10 minuuttia tää mun kämpällä. Mitä vittua tänne tapahtuu, kun kaikki vaan saatana kuolee. Ampuu vittu. Tulee partirote. Partissa. Joo, veloista. Nice, nice! Mitä vittua? Siellä oli vielä 4, mut vittu mulle ei riittänyt. Mä en holdas mitään. Ihan vittu jes. Landing. Ottiko mihin pois? Nice, nättivä. Sori tosta kalalista. Siis mä oisin kuullut sen, kun hän ländingistä. Upside down räppeli iso ikkuna. Tää bugaa silleen, että toi vittu. Toi ei vaan näkynyt mun Toi ruudulla. hajotteehan jo iso ikkuna jo. Iso ikkuna kuoli, iso ikkuna kuoli. Mä sain riitäkin tuu kloseetin. Alat jäi yks. Se ollaan ikkunassa Kolme vielä. Onks vieläkin Solar Raplas? On. Joo, Mieran auttaa se. Keittiö. Siinä on 2. Siinä on Airia, tai Nomad ja Näkeekö Ace. kuinka näkeekö se kun Toinen tuli sisään. Mulla on defuseri. Maria. Yksinä. Näin hyvä. Mä kulman Ja breed. Bridge on oikealla yks. Mä kulman breed. Vittu mikä toi. Bridge tuli bug. Voit, onks toi voit? Vaihtu. Joo, vaitus totta. Mulla on Angle tota. White jäi. Nice. Vetois. Oli ihan semisyöpäinen roundi vittu. Se on siis vittu tää äijä juoksi ohi ovesta. Jäi. Jää. Toi saa ihan vittu Kahdessa pahasti astroportat turku. piikille. Tuska 90 Frosti. Vittu talo huono. Aina se meni saitille takaa. Joo. Mä möin Dokki jäi. Ala, kaikki. Läpi jo. Eiköhän toista tappu. Ei valo. Oli hyvä. Se oli hyvä CT niinku minun mielestä meillä. Tai 7.
Onks vihukatto ollut? On teilläkään jo. Oo. Mitä vittua? Vitun pellet vittu käy katsoa sitä mapsista missä me ollaan. Ei tiedä missä suu. Onks noi kosovolaisia? Kosovo, Serbiasta on. Nyt on kyllä vittu Serbiasta asia ja jatkosyy. Toi DK one-tappi hakkaa. Oliko tää porras? Se on vieläkin siellä portas. Kuoli. Yksi pelaa tässä. Oval. Keitto-ovi osa. Jäi. Kafees eikä sisällä. On, jäi. Provokki tulee menee tuossa. Tulee tähän. Yksi jäi kafe. Kafe ovi jäi. Kafe... mitä? Siellä oli vittu prisma. Kohta tulee voitosta. Stagen jätkä jäi. No. Me en näe tossa kopis ketään. Joo, ei siellä oo nyt ketään. Se on makaan Vessa jäi. tiskin takana. Joo. Meitä tapas. Ampuu mua. Tulee vastaan. Jäi. Kato sisään. Tuolla on roskaplantilla. Herran jumala, vittu mitä helvetti. On muuta käy. Oli aika hyvä. Aasu. Oi, Sillä. vitunissa! En tiedä kuka toi oli. Nice pussy. Pukki kuoli. Miten hauskaa tästä tulee. Siitä tulee. Pukki kuoli. Okei. Ota ei. Tää veti kyllä ihan vitun nollaa refoilla, mutta... Nää nyt Christmasit tietää. Tulee karakesta. En tiedä yhtään. Tuossa on Snowu kannattaa oikein paljon. Topperidi kuoli, tuli pukki. Ai vittu. Pusatsi yks. Sofia kuoli. Sikari. Se oli punainen. Lossel, se on Lossel. Joo no jäi. Lossel kyykys, alkoi se seinä. Mä oon Hienot jäi. Ei ookaan 60. Verhassi jäi. Elektri. Elektrikki. Jäi. Elektrikki, onnu vika. Ais. Okei. Tuhottu. Vittu. Mä en oo vittu ikinä kuollut noin paskasti, mitä mä tullut vitsille vittu just kuolin. Vaan niinku räiski Torsio. Valkki oli vaneerilla. Valkki jäi myös aitilla. Lankeen. Vaneeri jäi. Sikari ehkä. Okeikin. Tää vittu jätkä oo missään. Ihan sama mitä peliä voi pelata, mutta tää voi olettaa, että sä missään pelissä. Ei kuole ees. Miten tuo ei kuole? Mä haluun nähdä miten tää nyt tappaa mukaan. Onko se lyö veto, että mä en missä yhtään laaki? Ai jääks henki vielä yks? Jäi. Tää. Ai! P-pommi. Saatet kuoli yks. Äänet kuuluu ainakin. Aha, se on ventilainen takana. Nice! Mega palot. Ui. Se piippaa. Sait jo vaan. Mikä vissi tässä? Eikö? Se on mitä täällä. vittu, en mä tyydy. Nice. Yskoo päällä tässä. Näköjään me tapas. Rapple kuoli. Classroom. Päätä pois armeen. In bed. Voitte.
Dead. Se jäi. Vittu toi hyyd. Just vedin kammotterin varresta ja... White dead, one more, right side. Oi saatana. Kato ready. Tulee karu roteetti tai tuohon headhuntin seinälle. Aala 1. Toinen ready tyyli. Radio ovella swingailee. Läpi. Vittu Voi sitä vissiin darrassa rundejakin voittaa tolleen. Me lähden nyt takaisin sitä kasville. Tuu vähän Puoli. iso. No, pidä vaan holdi. Tuolla on bulletproofi, toi pitäis saada S. Toppimetalli, jäi. Sit Miraboxin takan pelaa muuten. Metu hakeessa. Tai sen Miran takan. Tän voi lyödä paskasta tyyliin. Tää joo lyö. Merä pääsit sä. Arkkaa vielä vikaavisen boksilla. Plänttää. Lasaan boksi. Vittun iso toi jengi kyllä. Niin on. Siis ihan niin, tää on kyllä hyvä tää vika kandelu. Moro. En oo Oho CC jäi joku. Hyi helvet. Siinä on 2 jätkää breachillä, hyvä toinen ja Sessu 1 vielä. Split 1. Vittu tota vituttu. Split. Right side. Nice. Last one split. Mitä reikiä täällä? Holy shit! Oho! Olis toi vihu tossa? Varo sillä leikka. Niin vittu se plan. Freezus. Se on tossa roskalta plan. Se freezeri ovella. Juhu! Oi. Mitä nää omat tyylää? Juh! Joo! Ei me kerkee vittu. Me saa mun kilpeä, eikö mulla väärä nappi näköjään. Oi. Oi. Vittu mitä aika piikkausta. Ui. Miten mä Mitä? No vittu kun mä en nähnyt just. Oli ihan sairas. Mä just katsoin jutku. Joo, vittu mä oon hyvä. Oli bulletproofi kädessä, mä en sanonut vittu tästä pois. Okei! Oi!